Terve, terve taas. Ehkä te voisitte vähän mennä tuonne päin, teillä on paremmat. Katsotaan tuossa. Näin, tässä on kohta. Saattaa olla siinä. Mä tulen tästä. Tästä tää pois tuolta tuonne ja otetaan täältä tää paketin avaaja. Tai tää. Tällainen. Ainoa poketta. Mut joo. Mut joo, tällä kertaa meillä on täällä tämmönen verkkokaupan tuote, tai verkkokaupan kaksi tuote, tai sama asia oli aiheen selittyy, mutta mä kohta kerron vähän tarkemmin tänne tilaisuuteen. Voin näyttää oikeastaan nää. Tarkempia tietoja. No tossa nyt näkyy toi, että otat ton tiedon, te saatte tietää, että toi jaettiin sivuilta sen tiedon, mutta... Mikä toi nyt sitä lukee mitään tietoja? Täällä ei niin taisi olla, mutta tää on se. Tää on se, tomma peli. Muuta ei mitään, mutta muuta ei luettu sen tempeitä. Noin, voidaan sitten aloittaa, niin olisimaan näitä tarvitaan. Tää on verkkokaupat. Tää. Nyt tästä täytyy avata tää paketti. Avata sitten tämä paketti. Jotain tarkoittaa. Tää paketti ei varmaan tarkoittaa. Jos nää tuotteet maksaa yhteensä niinku Mixitin tapauksessa, niin näyttää ne tuotteita. Jos täällä on näitä tilinumeroita, niin ottaa ne vaan pois. Täällä ei taida olla. Aina mikä niin toi. Tuolla peitä muuta ei tarvi. Muuten kaikki voi näkyä. Muuten kaikki voi näkyä. Tuolla vaan peitä selvä muuta. Tällä. Muuten tää kaikki saa näkyä. Ei tuo muuten. Sen voi vaan peitin muuttaa tarvitsen sinne. No. Eli tää kaksi tilattelista tilasin. Näyttää nyt tommonen. Mä näytän näin päin, toisinpäin näin. Tilasin
Philips mulle Brother Lightning paketin. Philips mulle Brother Lightning paketin, eli tämmösen Philips Hue Professional Lightning paketin, eli tai tarkemmin ottaen kyllä Philips Hue Professional Release Lightning paketin, eli Philips Hue Professional Release Lightning paketin. Philips Professional Release Lightning paketin. Kyllä se tuli selväksi varmaan teille. Näin, ja tää aloituspaketti, tästä tulee mukana siis se silta tässä aloituspaketissa. On erilaisia aloituspaketteja ja erikseen mitä paketteja. Tässä aloituspaketissa tulee mukana. Mä avaan tän ja näytän teille. Se on selkeä. Samalla voin kertoa. Tästä kuttaa tähän. Pakenee. Siis näytä tästä sitten tää. Mielestäni voi tehdä tätä. Näin. Eli tuossa näkyy tarkemmin tästä oppaassa. Philips Hue Professional Release Lightning, kun tuossa lukee. Sitten tässä tulee mukana niinku, tässä tulee mukana näytöt. Eli tulee kaksi tämmöistä lamppua, jossa on, voi vaihtaa valon himmeyttä, kirkkautta ja onko se päälle ja pois se valon väriä ja kaikkea muuta. Sitten kerrotaan lisäominaisuuksista, kun päästään eteenpäin tässä videossa. Sitten tuo Philips Hue silta, jolla yhdistetään se Philips Hue kotiverkko yhdistetään ja sitten oma kotiverkko ja sitten tämä lamput yhdistetään Philips Hueen tähän laitteeseen siltaan siis. Ja sitten voidaan ohjata Philips Hueen kautta just niitä värivariaateita ja että onko ne minkä värinen se lamppu on ja onko se kirkkaampi vai himmeempi ja onko se päällä vai pois päältä ja minkä värinä on. Muita minäisyyksiä mistä kerron sitten tässä, että päästään eteenpäin kerron näin. Ja sitten tosiaan, no niin siellä voi sitten ostaa lisää näitä muita osia. Kun kerran ostan tämän Philips Hueen, niin ei tarvitsisi tosta, että yksi hue riittää, yhteen hue vai yksi hue silta riittää, eli yhteen hue siltaan voi asentaa tommosen 50 lamppua. Ja sitten toki tain saa erikseen osittain huen sillankin, mutta tää oli halvempi jostain näin ja sitten nää kaksi lamppua mukana, että kun mä haluaisin ostaa silleen kaksi lamppua, kaksi perillistä lamppua, niin semmoinen toisen tohon, mikä on tässä lampussa tästä, niin tähän ei, se ei ole tässä vielä tuossa normilamppu nyt tällä hetkellä, mutta se on tässä kameran paikalla, mistä te olette, niin siinä on toki tää yleensä normit, se on vielä kuva. Niin sit siinä on se toinen tähän, mikä tää kärkyy. Sitten tämmönen, toi yhden alakertainen jutu. Sitten ostin lisäksi myös tällaisen Philips Hue Professional Hue Wireless Lightning, niistä tämmösen, en mä tarkemmin kertonut mikä valo tää on, tää on niinku longiosainen, mutta tää on tämmönen Limitless Possibilities for Extraordinary Experiences, tuossa. Sitten mä ostin tämmösen 2 metrin, tossa lukee 2 metrin. 2 metrin. 2 metrin tollasen Philips Hue Professional Wireless Lightningista, niin tämmösen Shabby Liked Your Way, tossa lukee. Tämmönen. Tää on sitten tämmönen valonauha tai valonauha, joka laittaa johonkin. Siinä voi laittaa, että siinä on tarvittaa, että se on myöskin tarvittaa. Sen voi laittaa joko
tästä nyt näette, mutta tänään kun on nyt asuttu oikein tämän kummon boksaan. Mutta tässä nyt sun pitää nyt käsi on, niin tässä kohtaa, niin tässä ylhäällä, tässä kohtaa, sitten täällä. Tässä näin, niin tässä kuulette kopilla, niin siinä on noin tämmönen hyllykkä, niin siihen voi laittaa, eli sen tämän. Tai sitten vaihtoehtoisesti, mitä monet tykkää käyttää, niin mäkin haluaisin tehdä se, se on mun hieno juttu, just. Niin laittaa konepöydän taakse sinne konepöydän takana olevaan reunaan laittaa sen. Sitten se valaa sen niinku alas niitä alajuttuja. Sitten ne koneen näytön alta tulee ja sivuilta. Sitten koko seinää ylöspäinkin valaa sen. Ja siinäkin pystyy sitten värivarjoita vaihtaa, niin voi ottaa minkä värinen se ja onko se pois päällä vai päällä, onko se kirkkaampi vai himmeempi. Ja sitten muita ominaisuuksiakin, milloin päästään sitten niihinkin ominaisuuksiin, kun päästään eteenpäin tässä videossa, niin kannattaa katsoa. Ei pakko, mutta kannattaa näyttää. Suosittelen, hyvä video tulossa. Erittäin mahtava video, suosittelen. Ja sitten tästä unboxaamaan tätä ensimmäisen käsittelyssä. Just tää Philipsin tästä jutusta, niin tää Limited Release Possibilities for Extraordinary Experience in Philips Web White and Color. Elikkä suomennetuksi valkoinen ja värit. Eli valkoisena voi käyttää sitä, tai sitten on erilaisia väreitä. Tosiaan auttaa ensin tää lamppu. Täällä on muuten nää paketissa tai sisällä nää koodit. Mä laitan nää hetkeksi tänne. Täällä on elkanat säilyttää, kun täällä on tämmösiä koodeja. Niin kannattaa säilyttää, koska voi pilittää huolta tarvitaan. Niin tarvitsee pistää tuolla huolen siltaan. Siltaa yrittää, että mä tarvitan sitä. Peikkaisin, kun on vähän käytännössä. Tiedän vähän jo entuudestaan periaatteessa, että joissa alattis tarvitaan. Tässä on meidän lamput. Tässä näkyy lähemmin tää lamppu. Näin. Tässä tulee sen sillan virtapiuha ilmeisesti. Ulkomailla on silläkin paikalle on nää virtapiuhat. Voisi liittää. Voi liittää tän ulkomailla. Johon se vaan löysi joskus toivottavasti. Nyt tää nyt laittaa, että käytetään tätä suomalaista eurooppalaista suomalaista. Noin. Näin. Otan siellä. Eli tämmönen. Tämmönen. Tästä tämmönen pää. Tää on sen Philips Hue sillan, eli sen tarkemmin sanottuna Philips Huevaleen reitittimen. Ja ohjastimen. Ja on myös reittivalo. Ja tässä on se Philips Hue reititin, valo ja reititin itse asiassa. Tämmönen. Ja tosta niinku sieltä. Päälle se ja yhdistetään se sitten kotiverkkoon, toki kotiverkkoon ja sitten jakaa valoille sitä verkkoa eteenpäin. Ja tuolla on sitten toma paikka, tuo virtapaikka ja sitten tuossa on toi LAN-johdon paikka. Onko tässä joku wifi, en tiedä, mutta katsotaan. Jos tässä on, katsotaan.
Siis mahtuu ehkä sopikin, mutta jos ei, niin sitten mä laitan tällä piuhalla kiinni. Kyllä se onnistuu, mutta katsotaan, jos nykylaitteessa saattaa olla kivi viikkoa, niin monessa nykylaitteessa on. Se on siinä. Jutun puolesta tapioita toinen tai... Mä se katon ihan tapioista jutun puolesta asentaa. No ei tuo puhelinten saatavilla ole, mutta... Mut mä näytän sit, kun tää on valmiina. Mä etsin kerro päättää, minkä mä oon asentelun näin. Mä näytän siihen. Mut jätetään tuohon. Ei kertoo. Tähän auki. Tolua. Minäkö? Niin. Tässä on ainakin englannin kielikymmeni tekin verran, mutta jos on suomalaiset, niin kyllä paljon niitä katsotaan. Tässä ei ole näitä kieliä. Tässä alkaa näin, että ensin on ykkönen, eli kollegi li sorgeet numiosi al ultimatense en ekkendi. Okei, kun tää on ensin. Enkku tästä löytyy. De. Ja tästä tenkku. Olis ollut sit mikä kieli. Ja tästä eli congratulation on stepping on congratulation on congratulation stepping into the world of hui. One, eli ensimmäinen vaihe. Power your light source as and turn on your wildlife switches. Eli pistää nämä lamput ensin päälle, nämä kaikki lamput sinä päälle, mitä sitten haluaa yhdistää sen. Ja näin, noin. Sitten sen jälkeen eli kakkosvaiheessa plug into Hui Bridge and connect to your Wi-Fi router. Eli laittaa Huen päälle ja yhdistää sen Bridgen Wi-Fi-verkkoon, Wi-Fi-routerin. Sitten 3, eli kolmas vaihe. Don't load the Hui up and full of the instruction. Eli lataa puhelimen tai ajatellen, niin laittaa ollut käyttää tätä sitten etäohjausta myös koneen lisäksi. Niin sitten Huen sovelluksen. Sen, jo näin. Ja sitten nelos. Jollankin oikeastaan siinä vaiheessa, että ne on oikeastaan valmista. Ja
Mutta eiköhän unboxa saa toinen ja päästetään sitten asennustekniikkaan. Asennuskuvaan. Jaa. Sitten saadaan siisti paketti auki. Tuolla menee. Tätä ihan. Paketin avaa, joka avaa paketti meni siellä. Kyllä. Nyt siis vuorossa Shabby Liked Your Way, tää White and Color Ambience, elikkä valkoinen ja värit ja sitten muita elämystä. Ihana. Tässä on tää lampu. Tässä on tää lampu. Tässä on tää. Tästä tarvitaan nyt takaisin pöytään tulla laittamaan tämän kiinni. Alakerros. Tätä voi tosiaan lyhentää halutessaan. Siinä on lukien intriga, voi sitten katkaviivan kohdalta lyhentää. Jos tarvittaa nyt tässä nyt katkaviivan. Ja siis niin kuin tässä olisi vaikka tuossa. Voi lyhentää. Toinen on niin. Ei voi lyhentää halutessa, jos tarvii, mutta veikkaan, että ehkä ei tarvii lyhentää tätä pystyksiä. Ja teki tästä avaa sitten. Tämä ulkolainen malli löytyy täältä tänne. Suomalainen versio, joka tarvitaan, on eurooppalainen. Ja sitten tää löytyy sitten mitään muuta. Ja täällä on ohjeet, eli yhdistää tonne ensin ton, tonne noin. Sitten yhdistää tonne tonne. Eli ton pesetään, eli valon tähän yritä niin kuin sovittimeen tai tähän. Sitten tää muuta ja yhdistää. Toinen pää onkin muuta, jossa. Sitten sen jälkeen laittaa. Ja kohta päästään lisää hommia. Näin. Okei, palataan kohta asioon, mikä niitä on. Nyt asentamassa tänne. Nyt asentamassa tänne. Nähdään sitten lisää. Käydään, tai siis te olette mukaan asennukseen, niin pistetään. Nähdään sillä asennuspaikalla. Moi. Eli ensimmäinen asennuskohta on, kun laitetaan tota, mihin mä sitä laittoi sit. Kun asetaan tuon lampuun. No te voitte hynnä tähän. Laita siihen sitten. Kun se nyt on toi tähän. No. Asennetaan tää tähän lampuun, niin saatte siitä katsoa. Tuohon. Ja sitten otetaan
Sitten mä otan tota tästä lampusta niin virran ensin pois. Eli noin. Onkohan kuuma tää on? Tää nyt erityisemmin kuuma on vielä. Tänne hetki tohon. Otetaan tämä lamppu tästä ja asennetaan täältä. Tää on helvetin isompi kantani. Katsotaan käykö tää täällä. Tää ei muuten käy. Käykö se edes tuohon paisolle? Tästä on onneksi iso kanta, että tommoset tulee käymään. Kupu pois. Ja avaava pois. Missä se katkasi? Laitetaan tässä takaa. Kyllä näitä muitakin paloja. Meillä on tuolla toi, niin voidaan laittaa tuonne. Tuonne toi samaan. Etkö saada? Vaihdetaan vaan näiden paikkaan. Ihan pyrkkimeä tosi, kun mä laitan tuonne. Vähän niinku paloatelokuvaa. Te siirrytte sitten taas tonne. Noin. Sehän selittää kaiken. Suorampaa, kun tää on kuitenkin vähän kuppilla. Mä oon pää. Vähän rikki. Tää ei tää uus, vaan tää nykyinen, tää mikä tässä on. Näin, sieltä roskia. Oottakaa, mä käytän myös roskia, mulla kaupaa. Uusi lamppuhan ei aihe ja tietenkin, eikö vielä. Nyt päästään täältä aika nopeasti mennäkin. Tästä on huomioon ensin tää Philips Hue Fight and Color, eli Philips Huen valkoinen ja värit, eli valkoinen ja värit, eli valkoinen väri ja sitten muitakin värielementtejä löytyy. Pää ei ole automaattisesti valkoinen, mutta muutakin. On saatavilla. Sanotaan, että tämä on mahdollisimman suoraan.
Nyt meni jo aika suoraan. Se teksti nyt näy sieltä, mutta se kai se nyt niin haittaa. Miksi tää aika suoraan? Ei ihan niinkään. Nyt tää on kai aika suora, sen sanoisin. Olen tyytyväinen tulokseen. Sitten kytkemme ensin tämän testaksen päälle, kun laitetaan kupu. Tai katsotaan, laitatko sen ihan kupu. Toimihan tänä. Helvetisti toimii. Sammutin sen nyt sitten taas. Kokeillaan, miten tämä kupu käyttäytyy tämän kanssa. Kyllä tämä kupu tähän kissaan. Vittu, isikö tämä olla tässä? Kokeillaan nyt tätä. Tämä kupu homma käy tähän paremmin kuin sen on edellisellä. Siinä, siinä se uusi hylppä on. Se on se sisällä. Sittenhän tähän tää asennus, minkä nyt tein. Elikkä toisaan tuolla hetkellä siinä valoa. Että näette. Muutetaan tähän paikkaan silloin asti. Että se on aina niin. Et tuota. Tuoda alkaa tuotua. Saa tän johtaa. Tää sitten itse tää päälle. Katkaisiks vaan sen päälle. Mutta huellahan ei käy. Huel voidaan siitä järjestelmä vetää, niin laitetaan ihan ohilleen sitten. Voidaan laittaa tää toinen lappu sitten tälle. Tänne katkosiaan, jos tää toinen lappu katsotaan. Se tässä. Ei joulua, mutta ei joo. Siitä otetaan tämä täältä. Ei vielä, mut kohta. Olkoon se nyt hetken tuossa. Tämä täältä tämä. Olkoon oikein. Tärkeää. Saanko se iso kantaa nyt? Katsotaan. Voidaan säästää sitä. Voidaan joskus käyttää sitä, jos on säästää se. Tänne vielä. Ja ihan. Laitetaan tää toinen. Yrityksen huon Color on White Wall. Ei kannattaisi yleensä näihin kantoihin koskea, eikä tähän lampun pintaan tarkasti, vaan tähän keskukohtaan. Koska muuten tän elinikä lyhenee. Elinikä lyhenee. Se on. Se kuuluu viimeinen kuitenkin sähköä. Kelin mikä yhden on. Mut sen vaan verran tästä lampusta kun kääntää, mutta kyllä hienosti tehnyt se on.
se meni kerta heittämällä mun mielestä aika suoraan, että mä sanoisin, että se on siinä. Tarvitaan korjaa. Niin aika suoraan kerta heitä. Olkoon siinä. Mutta sitten tässä nyt tulee operaatio, jos haluatte nähdä, niin tuutte vaikka kattelee, kun tässä huoneessa on enemmän variaatioita. Pystyy tehdä kaikenlaisia muunnoksia. Missä se lamppu on? Mä näen sen tietysti. Kyllä te näytti siellä helposti. Tässä tää sitten. Näys. Täältä niin tää jää lupaaks, tää jää lupaaks. Muuta. Enää. Valo. Tähän. Näin. Tää voi olla tästä yhdestä. Yhdestä on saanut. Sitten tänä. Tämän paikka voidaan laittaa tänne. Laitetaan tänne. Näin. Noin. Ja siinä. Nyt olette vähän semmoista, asetettiin tää lamppu, joka oli äsken tossa, jossa nyt on toi. Tässä näin. Tuli enää tätä. Niin se laitettiin, nyt se on tuolla. Näin nyt sitten. Aha, mutta tässä on hetki. Se on muuten tuolla, kun on näin tuolla. Hetkeksi pois. Pysy käydä siinä. Hetkeksi pois. Näet, se menee tuosta antaa. Näitä antaa. Koittaa keksiä tälle jotakin. Tässä nyt tää katkaisee, niin täällä se vaikka koittaisi jotenkin laittaa. Niin et se meni. Vaikka jotenkin menee. Se ei oo niin uppoistu. Tosin kyllä mä toi katkaisen tartusta, mutta siis olkoon se nyt silti kuitenkin. Tai ei sen tartusta, mä toi katkaisen tuolla kuitenkin.
Arvasta tuinkästä. Noin. Ja sitten. Mut sitten asennusvaihe me on siinä seuraavaksi tämä käskee sitten jollain tämä wifi-routteri päälle, että mennään alakertoon vaikka se päälle. Kosketaan tämmönen video, niin voi ottaa mukaan. Kuten, tai nämä tykkää semmoista positiivista, että me tiedän, että mukana eikä tulla eri pätkä vaan. Se sitten on matkaisempi, niin sitten ei ole sellaista. No. Nää mukaan, tää on valollista mukaan ja tää mukaan ja tää mukaan. Ja tarvitaan toki sitten tämän routterin muuntiakin toki. Voisi pistää näitä suurta. Sitten me lähdetään. Otetaan tää mukaan tästä näitä koodia, niin näitä mä tarvitsen. En tiedä, mutta kato. Lähdetään ja aletaan mennä. Näyttäkää tästä taustasta. Tää on vähän meidän elämää tänne, mutta kuuluu asiaan. Nyt lähdetään sen mitään siis vääristämään, että tällaista on. Tääkin tulee kyllä tässä varmaan ihmettä, että kun voisi laittaa nyt taas, että se olisi taas toteutettu, että on taas, mutta ei se nyt niin vaarallista ole. Hei, te saitte varmaan tässä näin. Tää on yrittäjätä kamera kääntyä. Hei, metalossa on muuten niin hyvät nää variaatiot. Suunniteltu nää sille, että joka nurkkaan minne pitää päästä kuvaan, niin muuten mun huone ja tää terveys on kaikki varat. Voidaan olla tosta, että tonne variaatiot tähän lattialle. Tosta variaatio, niin saadaan tänne päin kuvattua. Tästä variaatio saadaan tänne päin ja sitten tästä päin, niin saadaan sitten tonne päin ja huoneessa vähän näin. Ja keittiössäkin variaatiot suoraan. Ei me tuon laittaa tänne. Toi nyt on hetken tuossa. Tää mittari saa olla tästä tuossa. Näin. Kiitos sun näkee. Mittari tässä on tuossa. Ja tää ensimmäinen tää routteri. Kumpi on routteri? En tiedä. Kaikki näissä lukee. Kaikki näissä lukee. Näetkö sä näistä nyt? Mut hätä ei tänne tehdä. Ai mut se lamppu on tullut lähellä. No, äkkiä pitikö sä hakea sen tänne mettiä. Mut mä en nyt mene tänne. Veikka nyt tänä isompi. Mut tää vois ehkä olla routteri veikkaisin. Modelli on S020CL2. Tää on modeliltaan. Niin tuleeko näitä eri watteja näistä ulos? 20 wattia tulee tästä. Tästä tulee 20 wattia, tästä tulee. Tähän tarvitsisi melkein olla taskulamppi. Ku
Kuulta, mä taas teet taskulla, mutta tähän toiset ottaa taskulla. Mä niin varmaan pitänyt kirja päällä, kun teitti. Mä tumpaan takas. Silleen niinku mitenkään merkinnyt päähän, että mihin mä laitan ton ja mä otin ne laitin johonkin kohtaan. Silleen, että parvot kumppeli kuulemma. Mä oon niin aina auttanut sille. Tulee 5 vuotta ja kaiken mukaan. Joo, 5 vuotta tulee tästä. Eli kumpaa vattimäärä tai voltti, tämä tarvii. 5 vuotta tarvii tää. Eli silloin sit tästä tulee 5 vuotta, niin tää on routerin ja toi on sit näiden valolistojen toi. Tää valolisto kai tarvii vattimäärän, joka on... Missä se lukee? 20 vuotta ja tässä oli se. Se vattimäärä lukiko. 20 vuotta, niin tää on sillä valolistan ja tää pienempi on sitten tän routerin, eli tän näitten Huawei, Philips Huawei valojen netin jakaja. Ja tässä ne ohjeet tästä nyt jotenkin. Tää kytkettää. Joo. Olettaisin, että tässä on kivi, koska... Katsotaan, jos se ei ole, niin mä kytken noin. Tuossa toi johtumaa, mä kytken sitten sen tonne. Mut jos tää on tämmönen veikkettä. Jos meidän jatkojat menee. Ai niin, nyt meillä ei oo kuulkaa missähän lampussa tää on kiinni, kuulkaa. Tai onks tässä mitään kiinni? Ja tässä kun noin vaan kiinni. Kyllä ne juttu, jos mä tonne vetäisin tän. Kyllä mä vedän tän tonne. Näettekö se mitään? Okei, ei. Thank you.
Se riittää, että on tuossa, katsotaan mihin ne olisit. Kyllä ne ajoitteet vielä mennä, kyllä se ajoitteet vielä mennä ihan helppo keposesti kuorella. Tänkin. Nyt tää on prima, tällä hetkellä on, ei liian kiinni. Päästä, että on hyvä ääni kyllä. Auton kyllä. Nyt saatte tulla mukaan kuulta. Puhutte mukaan. Käydään tuolla alhaalla asentamassa. Toivottavasti. Olkaa tänne hetki siihen. Hetki siihen, kun mä laitan tän tästä välistä. Niin ensin otan tämän. Näin. Olkaa siihen. Käännetään täällä. Tuossa. No. Hetkinen, miten laitan sitä pakkaa? Saisiko sen näyttää pakkaa jotenkin ensin vaan käynnistä? Hetkinen, kyllä mä sen saan menee tästä myös. Tää on väliasennuksesta. Mä hetkeksi täällä pois. Katsotaan sitä netistä, mutta pystyy saa ohjeita siihen, että pitää ostaa saada hyviä kohdalla. Yes.
Hifi, kyllä, hifi pelkkö. Hifiin haluaa yhdistää sen. Miten se pitää kytkeä vala päälle? Äsken kytkimässä ne valot päälle. Kalot päälle. Kytketty mutta palat päälle kytketty. Sen jälkeen mitä virta päälle on kytketty. Sitten mitä Ei sitten ne päähän.
Niin mä nyt tyypäin sen. Tuossa on sinne ylös sen. Taisin jättää ylös sen nettikaapin. Muutin ylös. Palataan kohta astialle, kun edetään asiassa. Tämä ensi videossa. Moi, nyt tää loppuu.
Ja mennään ensi videossa, nähdään taas, moi.